Hyvät koulujen ja korkeakoulujen ylläpitäjät, jos päätätte, että ilmaston lämpeneminen laskee kestävään lämpötilaan. Opettajat, jos tuette tätä, ei tarvitse vuodattaa vertakaan kaikkien maan rajojen pelastamiseksi. Opiskelijat, jos yrität, työ ja perustarpeet kaikkeen menestymiseen. Avaa ilmainen liittymissivusto www.1maailma1sotilaallinen.com. Liity ensimmäinen ylläpitäjä, toiset opettajat, kolmannet opiskelijat. Sitten opiskelijat esittelevät sukulaisia, ystäviä ja naapureita rekisteröintinumerollaan. Liityttyään 5% ihmisistä yhdessä maassa antaa rekviraatioita asianomaisille hallituksille. Sitten lisätään prosenttiosuus aina menestykseen asti. Sitten YK:n yleiskokouksen tulee allekirjoittaa ja luoda yksi maailman yksi sotilasjärjestö, joka on Yhdistyneiden kansakuntien järjestön tai maailman keskushallinnon elin. Sitten kukin maa antaa 10% puolustuskuluista YK:lle, mikä riittää maailman keskusarmeijan ylläpitämiseen. Nyt piste kaikille soudille, koska samat armeijat molemmilla puolilla. Loput puolustusmenoista ja kaikki muut valtion kehitysrahastot, joita käytetään työpaikkoihin. Muutaman vuoden sisällä maa on vihreä kaikista aavikoista. Sitten YK:n avustuksella ja ohjeilla hallitukset rakentavat 1 000 000 asunnon, kukin sisältää 1000 majoitusta. Kaikki keskukset aurinkokeittiöineen, terveyskeskukset ja tutkimuslaitokset. Sitten rakennetaan 1 000 000 järvet, jotka kaikki ovat yhteydessä jokiin. Ilman verkkovierailua kaikki voivat saada työpaikkamme ja perustarpeemme silloin ja siellä. Sitten automaattisesti ilmaston lämpeneminen vähenee tarpeisiimme, avioliitto solmitaan välittömästi, jos joku kypsyy fyysisesti ja henkisesti, jokainen saa perustarpeensa elämän loppuun asti, ajattele positiivisesti ja liity yhteen. Terveisin Agila Ulaga Adhibar Samraja Adhibati Samrat Ashoga Chakravarti Raja Raja Choulan, Lions Clubs kansainvälinen jäsen vuodesta 1981 ja piirin puheenjohtaja Yhden maailman yhden perheen vuodesta 2007. Hyvät ylläpitäjät ja opettajat, pallo on teidän kentällänne. Tervetuloa ystävät, kiitos.